Genesis 49. Sitten Jaakob kutsui poikansa ja sanoi, kokoontukaa, niin minä ilmoitan teille ne kätketyt salaisuudet. Salatun lopun, kuinka vanhurskaat palkitaan ja pahantekijöiden rangaistuksen. Ja minkälainen on se Edenin ihanuus. Ne 12 heimoa kokoontuivat yhteen ja ympäröivät sitä kultaista vuoretta, jolla meidän isämme Jaakob lepäsi. He toivoivat, että hän kertoisi heille sen säädetyn lunastuksen ja lohdutuksen lopun. Heti kun se salaisuus paljastui hänelle, se salattiin häneltä, ja heti kun se ovi aukeni, se suljettiin häneltä. Isämme Jaakob vastasi ja siunasi heitä. Hän siunasi heitä jokaista heidän hyvien tekojensa mukaan. Sen jälkeen, kun ne 12 Jaakobin heimoa olivat kokoontuneet ja ympäröineet sen kultaisen vuoteen, jolla meidän isämme Jaakob lepäsi. He toivoivat hänen paljastavan heille sen siunauksen järjestyksen. Mutta se salattiin häneltä. Meidän isämme Jaakob vastasi ja sanoi heille, minun isäni isästä Abrahamista nousi se virheellinen Ismael ja ne kaikki Keturan lapset. Ja minun isästäni Iisakista nousi se virheellinen Esav, minun veljeni. Ja minä pelkään, että teidän keskuudessanne on yksi, jonka sydän on jakautunut veljeään vastaan. Ja hän menee ja palvelee vieraita jumalia. Ne 12 Jaakobin poikaa vastasivat kuin yhtenä ja sanoivat, kuule Israel, meidän isämme Herra, meidän Jumalamme, Herra on yksi. Jaakob vastasi ja sanoi, siunattu olkoon hänen nimensä, olkoon hänen kuningaskuntansa kunnia iankaikkinen. Ruuben, sinä olet minun esikoiseni, minun voimani ja minun murheeni alku. Sinun osasi on ottaa 3 osaa veljiäsi enemmän. Sinun oli esikoisuus ja kuninkuus ja ylimmäinen pappeus. Olivat sinua varten, koska sinä, esikoiseni Ruuben, teit synnin, esikoisuus on annettu Joosefille, minun pojalleni, ja kuninkuus Jehudalle, ja se ylimmäinen pappeus Leevin heimolle. Minä vertaan sinua, poikani Ruuben, sellaiseen pieneen puutarhaan, johon tulvivat vesivirrat pääsivät, ja joita sinä et voinut kestää, ja sinä muserruit niiden edessä. Poikani, niin sinä muserruit, poikani Ruuben, viisautesi ja hyvien tekojesi kautta. Poikani, älä enää sitä syntiä tee, ja se synti annetaan sinulle anteeksi ja otetaan sinulta pois, sillä sinä nousit isäsi leposijalle. Silloin sinä saastutit noustessasi minun vuoteeni. Simeon ja Leevi ovat kaksosveljekset, terävien miekkojen taitajat, sotien nuoruudestaan. Heidän vihollistensa maassa he ovat saavuttaneet voittoja taisteluissa.
Heidän kokouspaikkoihinsa tai neuvonsa ei suostu minun sieluni, kun he kokoontuivat sitä Siikemin linnoitusta vastaan, sen tuhotakseen. He eivät ajatelleet minun kunniaani, sillä vihassaan he murhasivat ne kuninkaat omavaltaisuudessaan. He kaatoivat heidän vihollistensa muurit. Kirottu oli Siikemin kaupunki, kun Simeon ja Leevi menivät sinne, sitä tuhoamaan vihassaan, sillä heidän vihansa on raju, heidän kiukkunsa on julma. Sanoi meidän isämme Jaakob, jos Simeon ja Leevi asustavat yhdessä, ei mikään kansakunta tai kuningas kestä heidän edessään. Minä jaan Simeonin perintöosan Jaakobin huoneen keskellä. Ja minä moninkertaistan Leevin perintöosan Israelin heimojen keskellä. Juuda, sinua sinun veljesi ylistävät, ja sinun nimesi kautta kaikkia juutalaisia kutsutaan juutalaisiksi. Sinun kätesi on vihollistesi kostaja. Sinua kiirehtivät tervehtimään isäsi pojat. Juuda on nuori leijona. Niin minä sinua vertaan. Sinä pelastit minun poikani Joosefin murhaajilta. Tamarin tuomiosta sinä olet poikani. Viaton, sinä elät ja asustat sodan keskellä. Kuin leijona, kuin naaras leijona, eikä mikään kansakunta tai kuningaskunta kestä häntä vastaan. Ei siirry kuninkuus pois Juudan huoneelta, eikä kirjanoppinut opettamasta Tooraa hänen lastensa lapsille, kunnes tulee Messias kuninkaan aika, hänen, jolle kuninkuus kuuluu. Ja häntä kaikki kansat tottelevat. Kuinka kaunis onkaan Messias kuningas, joka on tuleva Juudan huoneen keskuudesta. Hän sitoo vyötärönsä ja lähtee taistelemaan niitä vastaan, jotka vihaavat häntä. Hän tappaa kuninkaita hallitsijoineen ja saa vuoret punaiseksi tapettujen verestä ja laaksot valkoisiksi heidän sotureidensa rasvoista. Hän huuhtoo vaatteensa veressä, on kuin rypäleen tallaaja. Hänen Messias kuninkaan silmänsä ovat kauniit, enemmän kuin puhdas viini, ettei hän näkisi niillä alastomuuden paljastumista tai viattoman veren vuodatusta. Hänen hampaansa valkeammat maidosta, ettei hän söisi niillä varastettua tai riistettyä. Vuoret tulevat punaisiksi hänen viinipuistaan ja viinitertuistaan, ja vuoret valkoisiksi viljan runsaudesta ja lammaslaumoista. Sepulon asuu sen suuren meren rannalla. Hän on hallitseva laivojen satamoiden rannikolla. Hänen maa-alueensa on Siidoniin saakka. Isaskar on voimallinen heimo, joka loikoilee kahden sukukunnan välissä. Ja hän näki alusta saakka
että se oli hyvää. Ja Israelin maan hedelmät runsaita. Ja hän taivutti olkansa Tooran opiskeluun, ja hänen veljensä tuovat veroa hänelle. Daanista on nouseva lunastaja ja tuomari, yhdessä kaikki Israelin sukukunnista heimoineen tottelevat häntä. Näin on oleva se lunastaja, joka on nouseva Daanin huoneesta. Hän on oleva voimallinen, korotettu yli kansakuntien. Hän on kuin käärmeenä tiellä, on kuin kyynä, joka makaa odottamassa risteyksissä, joka puree hevosta vuohiseen niin, että sen pelosta ratsastaja kääntyy takaisin ja syöksyy selin maahan. Hän on Samson bar Manoah, jonka pelko on hänen vihollistensa yllä. Kauhu hänen vihaajiensa yllä. Hän menee sotimaan niitä vastaan, jotka vihaavat häntä, ja tappaa kuninkaat yhdessä hallitsijoiden kanssa. Meidän isämme Jaakob sanoi, ei minun sieluni mielisty Gibeon bar Joasin lunastukseen, joka on hetkellinen lunastus, eikä Samson bar Manoahin lunastukseen, joka on ajallista lunastusta. Mutta hänen lunastuksensa mielistyy, jota minun sieluni odottaa, josta olen sanonut, että hän kokoaa Israelin sinun kansasi huoneen yhteen. Sinulta minä odotan pelastusta, Herra. Gaadin huoneesta lähtevät sotajoukot, varustettuina ja asestettuina. He saavat Israelin kansan kulkemaan Jordanin yli, ja he tekevät maan alamaiseksi heidän edessään. Sen jälkeen he palaavat paikoilleen suurella hyvinvoinnilla. Siunattu olet sinä, Asserin huone, kuinka runsaita ovatkaan sinun maasi hedelmät, ja katso, se on tuottava satoa Israelin kuningasten poikien iloksi. Naftali on nopea juoksija, hän antaa evankeliumia. Hän oli se, joka ilmoitti meidän isällemme Jaakobille ensin, että Joosef elää. Ja hän vyöttäytyi ja meni alas Egyptiin lyhyessä ajassa ja toi Joosefin palatsista sen pellon omistusoikeuden. Ja kun hänen suunsa oli tapana julistaa hyvää sanomaa Israelin kokouspaikoissa, maito ja hunaja valuivat hänen huuliltaan. Joosef, minun poikani, kuinka oletkaan kasvanut, minun poikani. Sinä, joka olet kasvanut ja tullut voimalliseksi, ja vielä sinä olet tuleva voimalliseksi. Minä vertaan sinua, poikani Joosef, viinipuuhun, joka on istutettu vesilähteiden äärelle, joka lähettää juurensa maahan, ja se särkee kaikki kalliot, ja lähettää oksansa korkeuteen ja varjostaa kaikkia puita. Näin sinä, minun poikani Joosef, voitit viisaudellasi kaikki ne Egyptin velhot
ja kaikki heidän viisaansa, kun he nousivat sinua vastaan. Niillä vaara on toisilla vaunuilla ja julistivat sinun edessäsi. Kauan eläköön kuninkaan isä, joka on viisauden Herra ja vuosiltaan nuori. Ja kuningasten ja hallitsijoiden tyttäret katsahtivat sinua ikkunoistaan ja kuuntelivat sinua katoilta ja heittivät sinun eteesi ketjuja, sormuksia ja kaulakoruja ja rintakilpiä ja kaikenlaista kultaa, toivoen, että kohottaisit silmäsi ja katsoisit heistä yhteen. Olkoon se sinusta kaukana, poikani Joosef. Et sinä korottanut katsettasi, etkä katsonut heistä yhteenkään. Ja kuningasten ja hallitsijoiden tyttäret sanoivat toisilleen, tämä on puhdas Joosef, joka ei ole kulkenut silmien ihastuksen mukaan, eikä sydämensä kuvitelmien mukaan. Ne ovat sellaisia, jotka tuhoavat ihmiskunnan maan pinnalta. Tämän tähden hänestä on nouseva 2 heimoa. Manasse ja Efraim, jotka ovat saava osan ja perinnön veljiensä kanssa maan jakamisessa. He puhuivat häntä vastaan, mutta kenestäkään Egyptin velhoista tai viisaista ei ollut hänelle vastusta. He puhuivat pahaa heidän herransa edessä ja he kertoivat juoruja. Hänestä Faaraon, Egyptin kuninkaan edessä saadakseen hänet alas asemastaan ja saadakseen häneltä sen kuninkuuden pois. He puhuivat petollisella kielellä häntä vastaan Faaraon palatsissa, ja sellainen satuttaa enemmän kuin nuolet. Hän laittoi luottamuksensa siihen voimalliseen. Hän ojensi kätensä ja käsivartensa pyytämään armoa isänsä Jaakobin voimalliselta, häneltä, jonka käsivarren voimalla koko Israelia kannetaan. Olkoon sinun isäsi Jumala, Messias, sinun apusi, ja taivasten Jumala sinua siunatkoon, antakoon siunauksia parhaasta kasteesta ja sateesta, taivaasta, ylhäältä, siunauksia lähteistä, jotka maassa, syvyydessä, alhaalta lähtevät. Siunatut ovat ne rinnat, joita olet imennyt, ja se kohtu, joka sinut kantoi. Sinun isäsi siunaukset kohoavat yli minun vanhempaini siunausten, niiden, joilla minun isäni Abraham ja Iisak siunasivat minua, joita maailman herrat Ismail ja Esaf kaipasivat alusta asti. Tulkoon nämä siunaukset, tulkoon niistä kunnian kruunu Joosefin pään päälle, päähine Hurskaalle, joka oli Egyptin maan herra ja hallitsija, ja hän tavoitteli isänsä ja hänen veljensä kunniaa. Benjamin on voimallinen heimo. Hänen alueelleen rakennetaan se temppeli ja hänen maillaan se Herran Sekinan kunnia saa asustaa. Aamulla papit uhraavat sitä ikuista Karitsaa ja Mikraa, ja illalla hän jakaa Israelin lasten uhreista jäänyttä. Nämä ovat kaikki Israelin sukukunnat, luvuiltaan 12. Ja tämän siunauksen puhui hän heille siunatessaan heidät. Hän siunasi jokaista erikseen erityisellä
siunauksella. Ja hän käski heitä ja sanoi heille, katso, minut otetaan pois heimoni tykö. Haudatkaa minut isieni viereen. Siihen luolaan, joka on heettiläisen Efronin vainiolla. Luolaan, joka on Kefalan vainiolla vastapäätä Mamresta Kanaanin maassa, jonka vainion Abraham osti heettiläiseltä Efronilta perintöhaudakseen. Siihen on haudattu Abrahamin ja hänen vaimonsa Saara. Siihen on haudattu Iisak ja hänen vaimonsa Rebekka. Ja siihen minäkin hautasin Lean. Siihen vainioon, joka luolinen on ostettu heettiläisiltä. Kun Israel oli antanut määräyksensä pojilleen, hän veti jalkansa vuoteeseen ja täytti päivänsä ja kuoli ja tuli otetuksi heimonsa tykö. Hänet balsamoitiin ja pantiin arkkuun Egyptissä.